Tai sitten jos tulee 3 kieltoa, 3 kieltoa. Niin mä sanoin uutta, että nyt voitaisiin pitää pollenit. Ja sieltä meillä on sitten radalla jo ensimmäinen minikoira, eli Kääpiö-Pinseri Saimi ja Jaana Santikko Kankaanpään seudun kennelyhdistyksestä. Valmistautuu sitten seuraavaksi radalle 16 Jeppe ja 17 Maisa. Ja sieltä hienosti tullaan maaliin. Seuraava siellä ei ohjaajalle ehkä ole vielä hengitys tasottunut edellisestä vedosta, mutta haittaako se nyt sitten niin? Toi oli kirveellä veistetty. Mä en ymmärrä mistä jo. Äiti on oikein kaunis. Isäkään nyt ole niin huono näköinen. Kaukaa. Sieltä Aurai tullaan maaliin. Ja tämä radalle nyt lähtevä ohjaaja kisaa tässä luokassa 2 koiralla. Eli hänellä on siinä vaan semmoinen minuutin verran välissä aikaa hengähtää ennen kuin hän seuraavan koiran puikkoihin hyppää. Mutta se ei näyttänyt haittavan, koska edellisessä kilpailussa hän otti kaksoisvoiton näillä 2 koirallaan. Seuraavaksi